olin siis Helsingistä Turkuun. Menin suoraan kaupungin teatterille, jossa oli tulevaan Tom of Finland-musikaaliin liittyen sellainen, ei se ollut itse asiassa pressitilaisuus, se on vasta myöhemmin, mutta tällainen maistiaisilta. Syötiin sellaiset Tom of Finland-leivokset, mitkä on M-Bakeri tehnyt. Oli tosi hyvät. Ja se oli myös mukavan näköinen. Se on kiva, että on tommosia teemaan sopivia leivoksia aina suunniteltu. Sitten myös nähtiin sellainen lyhyt pätkä musikaalista. Ja oli siis ihana toi pätkä, mitä nähtiin. Että mä odotan kyllä malttamattomana. Piirustus siirtyy oikeaksi lavasteeksi, että miten se kohtaa, miten vaatteet ja ne henkilöt näyttää piirroshahmoilta. Jotenkin pelkään, että musta tulee ehkä semmonen kiusallinen fanipoika. Että sitten käyn katsomassa sen 14 kertaa eikä riitä. Ja uusi päivä taas. Apua, akkukin loppuu ja piti tehdä video tästäkin päivästä, voi herran jumala. Nyt kun mä kellahdan sänkyyn, niin mä en nouse siitä ennen kuin on Skamin 3. kausi katsottu, että mitähän kaikkea mä nyt tarviin tohon sängyn ympärille. Alusastia on jo. Tossa on nyt sellainen kohtaus, missä 2 hiljattain tutustunutta ihmistä niin kuin alkaa puhua iästään ja tämmöisestä niin kuin elämän kokemuksesta. Niin kuin, että mitä? Vuodesta 1997 on 3 vuotta, korkeintaan 6. Mun ajanlaskuuni ei niin kuin tavallaan mahdu muuta käsitystä. Nyt yhtäkkiä mun pitäisi niin kuin ymmärtää se, että jonkun mielestä tosi paljon itseä vanhempi ihminen on syntynyt vuonna 1997. Kun mä oon tavallaan niin kuin vähän yrittänyt nyt ymmärtää sitä, että oma nuoruus ei enää ole tavallaan semmoisessa niin kuin alkuvaiheessa, että nyt aletaan olla kyllä niin kuin aikuisuudessa. Ja sit mun yhtäkkiä pitääkin tavallaan niin kuin ymmärtää se, että olen keski-ikäinen. Kello on 1:15. Sain juuri Skamin 3. kauden loppuun. Johan siinä 7 tuntia vierähtikin, että näinköhän vastustan nettitelevisiota ja olen ikuisesti lineaarisen television ystävä. Nyt vaan sitten tässä mietin, että kuinka pitkään kestää toipua tosta 3. kaudesta.